Communication Suite voi raportoida puhelut eri luokkien eri tarkoituksiin. Esimerkiksi esimiehille voidaan luoda monia vakioraportteja, kuten puheluiden jakautuminen organisaatioyksiköiden, maan, kaupungin tai numeroiden mukaan, sekä tuntien, päivien tai kestojen mukaan. Lisäksi voidaan luoda muun muassa raportteja, kuten runko- ja yhdyskäytäväraportteja, virheraportteja ja samanaikaisen käytön raportteja auttamaan puhelinjärjestelmän käytöstä vastaavia tiimejä. Kun puheluraportit on avattu sovellusvalikosta, tarvittava sisältö saadaan raporttisuodattimien avulla. Jos esimerkiksi haluat luoda raportin asiakaspuheluista, jotka saapuivat vain viikonloppuisin ja jäivät vastaamatta tässä kuussa sivustoille, riittää, että syötät asianmukaiset parametrit suodattimeen. Kun haluamme arvioida puhelut kattavasti, yksityiskohtaiset raportit auttavat meitä. Puheluita on mahdollista tarkastella kaikilta osin ja tehdä kokonaisvaltaisia analyysejä tarkastelemalla puheluiden jakautumista eri otsikoiden mukaan. Kun yksityiskohtaisten raporttien ulkoasu on mukautettu tarpeiden mukaan, ne voidaan tallentaa tulevaa käyttöä varten. Jos raporttia tarvitaan jatkuvasti muiden käyttäjien käytössä, se voidaan julkaista. Myöhemmin asiaan kuuluvat käyttäjät voivat käyttää tätä raporttia yhdellä napsautuksella. Tapauksissa, joissa raporteissa on oltava kattavampaa sisältöä, tämä voidaan saavuttaa alitietojen avulla. Jos esimerkiksi haluamme nähdä, minkä tyyppiset käyttäjät soittivat matkapuhelinpuheluita sivustoilta, riittää, että kirjoitat puhelun suuntasuodattimeen, mobiili, ja valitsemme sitten erittelyistä käyttäjätyyppi. Yksi Communication Suiten vahvimmista ominaisuuksista on sisäkkäiset raportit, joiden avulla voimme käyttää yhden raportin tulostetta toisen raportin suodattimena. Jos raporttia pyydetään viime viikolla aloittaneen henkilöstön tällä viikolla soittamista puheluista. Luo viime viikolla aloittaneet työntekijät, raportti henkilöstön määritelmät näytöstä. Käytä sitten tätä raporttia henkilöstösuodattimena soittojen jakautuminen henkilökohtaisesti raportissa saadaksesi halutut tulokset. Ota yhteyttä nähdäksesi kuinka Communication Suite voi hyödyttää yritystäsi ja saadaksesi lisätietoja.